No niin, tervetuloa munkin puolestani. Kovasti hieno nähdä, että meillä on näin täysi sali tämän aiheen parissa. Mulla on tosiaan tänään tämmöinen niin kuin kaksoisrooli, että mä pidän tämän lyhyen alustuksen ja sitten mulla on tämä moderointi tai juontokeikkaosuus. Sitten, ja sitten rehellisesti mä en ole kauhean kokenut siinä, että mennään sitten vähän ehkä semmoisella niin kuin sallivalla riittäväisessä konseptilla siinä kohtaa. Niin jos tulee tästä tipluja, niin pidetään niitä niin kuin suunniteltuina. No ylipäätään nyt vielä, siis kiitos Design Forumille, että meillä on tämä tilaisuus tänään, ja oikeastaan mikä toi meidät tähän oli se, että meidän toimisto, kun täytti viime vuonna 20 vuotta, ja me mietittiin sitä, että mikä se olisi semmoinen teema, jota me haluttaisiin nostaa esiin, meille hahmottui tämmöinen Design with Relevance-teema, jolloin on selkeä kytkös tähän kasvuun ja taloudellisiin tuloksiin, joita muotoilla voidaan saada aikaan, Tämähän on tavallaan niin kuin itse asiassa semmoinen vanha aihe, että riippuen siitä, kenen kanssa tästä keskustelee, niin siinähän on vähän semmoinen leima, että eikö tämä ole jo niin kuin käsitelty ja todistettu. Meillä on kuitenkin sellainen tuntuu, että ehkä erityisesti Suomessa niin tämä on sellainen asia, johon kuitenkin liittyy vielä paljon sellaista, jota voisi olla hyvä niin kuin avata ja keskustella. Ja se on nyt se, missä sitten nähtiin, että ehkä yhteistyö nyt sitten tämän seminaarimuodossa olisi hyvä juttu. Ehkä sitten vielä niin kuin semmoinen ajankohtaisuusasia, että nyt kun meidän, josta kuullaan tänään asiantuntevammin lisää, mutta talouspoliittisestikin niin korostuu kovasti tämmöinen niin kuin kustannusten leikkaaminen ja tehokkuus siinä mielessä, niin ajateltiin, että ehkä design-alan on hyvä nostaa sitä arvon lisän ja tämän lisäarvon kautta saatavan jakovaran merkitystä. Tässä on oikeastaan ehkä niin kuin kolme asiaa, mitä mä ajattelin nyt tässä alustuksessa nostaa esiin. Se ensimmäinen on se, että me ei oikeastaan ensisijaisesti koeta, että tässä on kysymys nyt mistään niin kuin design-alan asiasta tai meidän asian viemisestä, vaan enemmän kyllä ihan tämmöisestä niin kuin yleisesti suomalaisten yritystä, ihan tämmöisestä Suomen asiasta, että mistä me saadaan lisää ja enemmän, niin kuin Petteri näytti tuossa tätä Ruotsi-vertausta, että miten me päästäisiin tietyllä tavalla niin kuin lähemmäs ehkä sitä mallia. Toki sitten jos tämä kuvio onnistuu, niin siitä tulee heijastevaikutuksia, jotka pitäisi olla meidän alalla tietysti hyvin myönteisiä. No sitten se toinen asia liittyy siihen, että itse asiassa jos aika pinnallisestikin katsoo vaikka kansainvälisiä tutkimuksia siitä, että minkälaisia designin taloudelliset vaikutukset ja hyödyt on, niin itse asiassa se tutkimus näyttää hyvin niin kuin kiistatonta ja yksiselitteistä siitä, että näillä asioilla on voimakas yhteys. Ja tämä ehkä entistä enemmän herättää sen kysymyksen, että miksi me emme tartu siihen Suomessa enempää. Nyt tähän tulee tämmöinen niin kuin syyllistävä sävy, mä huomaan, niin mä sanon, että siis tietysti tämä yleisö, mä on tarttunut siihen paljon enemmän kuin ne, jotka ei ole täällä. No sitten kolmantena vielä se, että aika oleelliseksi tulee se kysymys, että mitä me nyt tarkoitetaan sitten muotoilulla tässä yhteydessä. Ja tämä on ehkä sellainen niin kuin, mihin liittyy tämmöinen Suomi-spesifi asia, joka, jos me ajatellaan niin kuin suomalaista muotoilumainetta ja tätä meidän muotoiluperintöä, niin me näkisin, että se on niin kuin tämän päivän aiheen näkökulmasta itse asiassa niin kuin samaan aikaan hyvin suuri vahvuus, mutta sitten se on itse asiassa keskeinen heikkous tai vähintäänkin jonkunlainen sokea piste. Täällä on Fiskarsinkin edustaja, niin tämä siis symbolisesti kertoo tästä asiasta. Mitä mä nyt yritän tällä sanoa on se, että siis meille, niin jos ajatellaan suomalaista muotoilua ja sitten tätä tämän päivän niin kuin bisneskenttää, niin tietysti semmoiset meidän hyveet, kun tämmöinen käyttäjäkeskeinen ajattelu ja tämmöinen niin kuin vähemmästä enemmän ja tämmöinen toiminnallisuuteen ja hyvään arkeen keskittyminen, nehän on kiistattomia vahvuuksia, itse asiassa niin kuin ajankohtaisempia kuin ehkä koskaan aikaisemmin. Mutta sitten mitä tällä kuvalla koitan sanoa, että ehkä tässä meidän muotoilunäkökulmassa korostuu sitten tämmöinen niin kuin taideteollinen ja taiteellinen kulma, joka on siis hieno juttu ja siitä löytyy monelle firmalle bisnestä, mutta se sitten kyllä aika paljon kapeuttaa sitä, että mitä me ajatellaan muotoiluna. Ja sitten tavallaan jos ajattelee, että kun valtaosa meidänkin yrityksistä on kuitenkin ulkopuolella tästä kentästä, niin niiden on mun nähdäkseni siis pikkasen, kun on empaattinen, niin ymmärtää, että hiukan vaikea ehkä samaistua siihen, että mitäs tässä meille olisi. Ja tämä on niin kuin se, että tämän hienon asian lisäksi niin meidän tulisi mieltää, että mitäs muuta se muotoilu on.
tässä voisi olla nyt moni muukin esimerkki, mutta tässä on siis tämä Googlen Nesti, joka ei nyt itsessään ole nyt se juttu tässä, mutta ehkä esimerkki tämmöisestä niin kuin, toisen tyyppisestä ikään kuin ei-design-bisneksestä, jossa kuitenkin voi ajatella, että design on itse asiassa kaiken sen niin kuin käyttäjäkokemuksen ja tuote, palvelu, systeemisuunnittelun keskiössä, ja tietyllä tavalla se on hyvin tämmöinen niin kuin läpäisevä ajatusmalli, joka kulkee koko sen liiketoiminnan läpi. Ja menemättä nyt siihen aiheeseen ehkä sen enempää, niin voisi ajatella, että tässähän me puhutaan niin kuin tästä design thinkingistä tai muotoiluajattelusta, jossa niin kuin, näkemys on se, että se sovellusalue ei enää keskeisimmillään ehkä ole se pelkkä tuote, vaan sen lisäksi paljon monia muita asioita. Ja tässä olen saanut meiltä tukea toimiston sisältä Virva esimerkiksi, joka oli Design Management Instituutin seminaarissa tuossa viikolla, niin tuo terveisiä, että tämä Harvard Business Reviewn 2015 syyskuun teemanumero on ollut sellainen tietyllä tavalla niin kuin käännekohta siinä, että miten kansainvälisesti on viimeisten tässä kohdassa alettu niin kuin nähdä se, että itse asiassa design on joku sellainen niin kuin lähestymistapa tekijä, jota ei ole tavallaan varaa olla katsomatta ja käyttämättä. Ja siinä numerossahan on sitten paljon yritysesimerkkejä. Tämä IBM-ote on tässä nyt sen takia, että kuvaamassa vaan sitä, että jos me nähdään, että kansainväliset yritykset näkee designin näin ja ovat tekemässä siihen niin kuin tämän suuruusluokan investointia. Tästähän on ihan kliseeksi asti puhuttu tästä niin kuin IBM:n 1000 designerin design-osastosta, mutta tavallaan ehkä mun mielestä tässä yhteydessä antaa niin kuin sen viestin, että tässä varmasti on jotakin, jos tämän tyyppiset yritykset satsaa tähän isosti. Totta kai tämä on sellainen asia, että me nähdään myös Suomessa vaikka OP:n tekemät asiat, voisi ajatella, että ovat niin kuin tietyllä tavalla tämän suuntaan. Lukuisia muita esimerkkejä myös. Nyt mä Aino kysyn sulta, kun mulla lukee täällä, että 13, sä näytät 5. Niin tässä muillekin tiedoksi muuten siitä, että Aino täällä edessä, niin silloin tämmöisiä uhkaavia keltaisia lappoja, joita näytetään sitten, kun on aikaa. Mulle heilahti 5 minuuttia äsken. No, jos me katsotaan niin kuin tutkimuksia muuten, esimerkiksi Design Councilhan on paljon tutkinut muotoilun niin kuin käyttäjä sen hyötyjä, ja ne tuloksethan on aika yksiselitteisesti sen suuntaisia, että näillä niin kuin kasvulla ja paremmilla katteilla on selvä yhteys sen designin käyttöön. Mun mielestä esimerkiksi tämän tyyppinen tulos, että tähän voisi lukea niin, että onko oikeastaan varaa olla käyttämättä designia, jos asia on näin. Sitten on lähepäin sellaista tutkimusta, joka pyrkii näyttämään niin kuin täsmällisemmin sen, että minkälainen esimerkiksi investointimuotoiluun tuottaa kuinka paljon takaisin. Tämähän on hyvä näkökulma, tämä oli erityisen pinnalla joitakin vuosia sitten, mutta tässä on ehkä hiukan sellainen niin kuin paradoksi, että silloin kun sitä muotoilua on oikein hyvin ja läpäisevästi käytetty, niin itse asiassa sen niin kuin eriyttäminen siitä kaikesta muusta käy hyvin vaikeaksi. Ja tässä mielessä ehkä mä olen itse alkanut muuttaa vähän skeptiseksi niin kuin sen suhteen, että onko tämä kovin niin kuin fiksu tapa. Mutta ehkä tässäkin mä sanoisin, että tarkoitus pyhittäköön keinot, että jos tämä johonkin uppoo ja edistää muotoilun asiaa, niin sittenhän tätäkin näkökulmaa voi käyttää. Mutta ehkä sitten tämmöiseen niin kuin näkökulma, joka katsoo sitä muotoilua vähän niin kuin laajemmin, niin tämä on minusta ollut hyvin kiinnostava tapa. Tässä on tämmöinen Design Management Instituutin Design Value Index, joka on siis käytännössä 15 jenkkiyrityksen tämmöinen niin kuin indeksikori, jossa siis siihen on valittu yrityksiä, jotka on tutkitusti design-intensiivisiä. Tuolla lukee niitä pienellä, siellä on nimiä, jotka mä luulen useimmat niin kuin tunnistaa. Ja sitten sitä verrataan sitten käytännössä niin kuin siihen muuhun niin kuin pörssiindeksin kehittymiseen. Ja tämähän nyt sitten sanoo, että täällä 10 vuoden seurantajaksolle nämä design-intensiiviset yritykset, niiden arvo on kehittynyt yli 2 kertaa suuremmaksi kuin näiden muiden. No, toki nyt sitten voi kysyä, että mitä tästä voi niin kuin eri ihmiset päätellä, varmaan hyvin niin kuin erilaisia asioita. Joku voi tietysti sanoa myös, että tämä on ehkä tapahtunut niin kuin designista huolimattakin. Mä olisin taipuvainen tekemään tästä semmoisen tulkinnan, että nämä on yritykset, jotka satsaa hyvin monella alueella niin kuin fiksuihin juttuihin ja kehittävät voimakkaasti tekemistä, ja se design on mukana tässä pelissä. Ja mä olisin jotenkin itse ajattelisin, että minulle tämä taso riittää tästä, mutta tästä varmaan voi joku muu vetää muitakin päätelmiä.
No sitten tähän itse päivän aiheeseen. Silloin kun me tuolla Pentagon Designissa kelailtiin tätä, että mistä tässä nyt on kysymys tässä koko relevanssijutussa, niin siinä nyt, mitä mä sanoin tuossa alussa, että mä en näe, että tämä olisi ensisijaisesti niin kuin muotoilualan asia, niin jos me mietitään tälleen nyt niin kuin kansantalousnäkökulmasta, niin kyllä musta tämä on niin kuin se ykkösasia, että me ajatellaan näin, tässä nyt muuten sanon, ei ole mitään siis poliittista latausta siis ollenkaan. Mulla on sama, kuka tämän niin kuin tempun tekee, mutta meillä on niin kuin ajatus, että kasvua olisi hyvä saada aikaiseksi, jotta meillä on millä ylläpitää tätä meidän hyvinvointiyhteiskuntaa, ja sitten yksi sen keskeinen elementti on nämä yritykset, jotka menestyy. No jos tämän ajatuksen ostaa, niin sitten se seuraava steppi on se, että näissä menestyvissä yrityksissä on sit niitä, jotka nimenomaan sen aineettoman arvonluonnin avulla synnyttää sitä lisäarvoa, josta se kasvu keskeisesti syntyy. Ja sitten se kolmas steppi, että tämä, jonka nyt jo sanoin, että on jo todistettu, mutta toivottavasti Antti todistaa tänään vielä lisää, niin näyttää se, että siinä pelissä niin myös muotoilu on yksi keskeinen elementti. Ja oikeastaan niin kuin sen pidemmittä puhetta, niin nyt siis tuossa Petteri kävitkin jo tämän päivän kulun, mutta se nyt löyhästi tälleen noudattelee tätä äsken käytyä kolmen teeman jakoa, eli meillä on esitykset kuhunkin näihin teemoihin, ja sitten tuossa kolmannessa vielä tosiaan sitten nämä yritysesimerkit avaavat sitä niin kuin laadullisesti, ja jää nähtäväksi, millä tavoin tätä, että miten tämä käytännössä toteutuu. Ja sitten meillä on tosiaan se paneeli, jossa ajatuksena on käydä vielä vähän niin kuin yksityiskohtaisemmin sitä ajatusta, että miten me nyt saataisiin tätä meidän mielestä hyvää ajatusta kotiutumaan Suomessa suomalaisiin yrityksiin enemmän. Nyt vaikka aika on mulla jo loppu, niin tämän vielä sanon, että semmoinen yleisväite on, että muotoilijat järjestää toisilleen tilaisuuksia, jossa sitten se on tämmöinen uskoon tulleiden herätyskokous, jossa sitten vakuutellaan toinen toisillemme, että me olemme oikealla asialla. Ne, joiden pitäisi tästä nyt jotakin niin kuin ymmärtää, niin eivät ole yleensä siellä. No nyt meillä ainakin on tänään näin, että meillä on tämmöinen täysin ei-designer paneeli. Meidän kaikki esiintyjät nyt siis, Petteri ja minua kun ei lasketa, niin ovat muita kuin muotoilijat. Tästä mä niin erityisen ylpeä, älkää käsitäkö väärin siis, että muotoilijat on myös hyviä tyyppejä, mutta tämän asian suhteen niin parempi näin päin.